Hei, mä oon Erkkilän Marja-Leena ja mä oon täällä keskellä joulua, Operaatio Joululapsi-projektia ja haluaisin kertoa sulle jotain tosi ihanaa asiaa. Me ollaan tänä jouluna keräämässä taas joululahjoja Romanian lapsille sinne köyhiin romanikyliin ja mulla on yksi valmis lahja jo tässä ja mä haluaisin haastaa, että katoppa mitä kaikkea ihanaa täällä on ja tuu mukaan tähän projektiin. Tää lahja on 5-9-vuotiaille tytölle ja täältä löytyy pehmoleluja, täältä löytyy askartelutarvikkeita, vaatteita, täältä löytyy aivan ihana tämmönen pleestakki, täältä löytyy hattu pienelle tytölle ja hanskat. Tiedätkö sä kuinka paljon iloa näin täysi ja ihana paketti tuo yhdelle tytölle siellä Romanian kylässä? Tytölle, joka on valittu niin, että hän ei ole koskaan ennen saanut mitään lahjaa, ei elämänsä aikana eikä meiltä täältä Suomesta, mutta nyt haluamme viedä juuri sinun pakettisi tähän köyhään kylään, joka on ehkä monien satojen kilometrien päässä mistään kaupungista, syrjäisessä, harva eksyy sinne kyliin, mutta me haluamme löytää juuri näitä kyliä, joissa ei kukaan ehkä ole koskaan käynyt eikä kukaan varsinkaan ole vienyt joululahjaa. Niin haluaisimme toimittaa juuri sinun paketin sinne kylään. Voisitko ajatella, että lähtisit mukaan Operaatio Joululapsen tekemällä tämmöisen kenkälaatikkolahjan? Ohjeita saat Patmoksen sivuilta tai www.joululapsi.fi. Ja tekisit tällaisen paketin jollekin pienelle lapselle. Ikäryhmiä on 3, 2-4, 5-9 tai 10-14, joko tytölle tai pojalle. Et usko, miten paljon iloa tällainen paketti tuottaa yhdelle lapselle, joka koskaan ei ole saanut lahjaa. Itse olen vienyt 4 eri vuonna näitä paketteja ja tiedän, että paketit menevät perille ja se, joka sen paketin saa, on todella onnellinen. Ja paketti vaikuttaa hänen elämäänsä koko vuoden. Kiitos siitä, että sinäkin lähdet mukaan ja rohkaise monia ystäviä ympärilläsi lähtemään, työkavereitasi, seurakunnassa, kouluissa. Tule mukaan ja tehdään yhdessä tästä joulusta ihana joulu jollekin Romanian lapselle. Kiitos.